A mí, ya. Bueno, de la runena joulun kunniaksi. Kuuleeko kaikki kuulee? Vähän tämmöstä joulumaisemaa tuli viime yönä tähän. Kaikki on puhtaa, puhtaan valkoista. Korkeutta on nyt 13 metriä. Näkymä on tuonne Lehijärvelle. Missä jo käytykin lentelemässä. Nostetaan nyt maksimikorkeuteen. Nyt on 60 metriä. Maksimikorkeushan on siis se sallittu 120 metriä. Sen verran on tullut tässä jo opiskeltua. Maximum flight altitude reached. Noin. Se on siellä. Sitä ei voi vahingossa ylittää. Käännetään tuonne Lehijärvelle päin. Siellä näkyy Lehijärvi. Katsotaan ihan suoraan alaspäin. Lentoaluehan on nyt siis suoraan, tai meidän pihahan nyt on tässä suoraan alhaalla. Noin. Siellä tönöttää musta pieni piste peräkärryn takana. Ja siirryn vähän erottua. Nyt minä olen lentoalustan kohdalla. Noin. Silmin juuri ja juuri näkee. Drone. Nostetaanpa tämä kamera. Mä en tiedä, erottuuko tuskin. Sitten pyöritään. We'll be right back.
Lentonopeus 10 metriä sekunnissa. Nyt ollaan lähtöpaikasta 400 metriä nyt. Mennään nyt kilometrin päähän. Tulee 800 metriä. Nyt vielä 200 metriä. Noin, nyt on kilometri. Kilometrin verran. Kilometri 18 metriä. 1 kilometri 18 metriä. Korkeus on 120. Tuossa. Tuo kartta, mikä näyttää. Tuossa ollaan meidän lähtöpaikka. Niin, sitten palataan takaisin. Näytin äsken väärin meidän lähtöpaikan, ei se puolu. Siinä näkyy meidän piha jo tuntuu. Missähän se vaipu siellä pyörii? Se on tuolla. Mennään alaspäin, näemme vaimon siellä. Siellä se kävelee. Huomaako se?
zoomataan sitten. Siellä se.
Noin. 45% vielä akkujäljellä.